Tässä Jerusalem uutisista Pekka Sartola. Oikein hyvää lauantai-iltaa. Uutisaiheitamme tänään. Iranin uhkailut kiihtyvät ja Israel solmi diplomaattisuhteita. Ja iranilainen vierailu Israelissa. Iranin presidentti Ebrahim Raisi uhkasi maan kansallisarmeijan päivän paraatissa pitämässään puheessa tuhota sekä Tel Avivin että Haifan kaupungit pienimmästäkin Israelin tekemästä provokatiivisesta toimenpiteestä Iranin nykyhallintoa vastaan. Ironista kyllä puhe osui samaan päivään, jolloin Israel puolestaan vietti holokaustin uhrien muistopäivää, jota Iran puolestaan kiistää milloinkaan edes tapahtuneen. Iranin presidentin mukaan islamilaisen vallankumouksen viholliset, erityisesti sionistinen hallinto, ovat nyt vastaanottaneet viestin Iranin islamilaisen tasavallan asevoimien vallasta, hän selitti. Presidentti Raisilla oli muutoinkin vauhti päällä, sillä tuossa samassa puheessaan hän vaati myös, että Lähi- ja Keski-idän alueella olevien ulkopuolisten ja etenkin amerikkalaisten joukkojen tulisi poistua sieltä mahdollisimman pian, koska se on heidän oman ja alueen edun mukaista. Israelin ulkoministeri Eli Cohen vieraili Iranin naapurivaltiossa Kaspianmeren rantavaltio Azerbaidžanissa, joka on Iranin tavoin islamia tunnustava muslimimaa. Vierailu herätti närää etenkin Iranissa, joka pelkää, että Israel saa liikaa jalansia aivan Iranin rajan läheisyydessä. Iranin ulkoministeriön tiedottaja Nasser Karani korosti maanantaina toimittajalle pidetyssä tiedotustilaisuudessa Iranin suhteiden vahvuutta Azerbaidžaniin ja selitti, että Israelin aloite päästä lähemmäksi Bakua oli osa sionistisen yleistä strategiaa alueellisen erimielisyyksien lisäämiseksi. Iranin tiedottajan mukaan sionistinen nykyhallinnon niin kutsutut kansalliset turvallisuus- ja selviytymisstrategiat ankkuroituvat epävakauden ja turvattomuuden luomiseen ja lietsomiseen koko Länsi-Aasian alueella ja laajemmin koko muslimimaailmaan. Israelin tavoitteet olivat kuitenkin enemmän diplomaattiset ja kaupalliset kuin niinkään sotilaalliset, sillä maan pääkaupungissa Bakussa ulkoministeri Cohen tapasi maan presidentti Ilhan Alijevin ja ulkoministeri Yehud Barua'mivin, joista jälkeenmäinen vieraili Israelissa maaliskuun lopussa, kun maa avasi ensimmäinen suurlähetystönsä Israelissa. Molemmilla mailla on myös vahva turvallisuusyhteistyö ja Israel on Azerbaidžanille erittäin tärkeä aseiden toimittaja. Turvallisuusasiantuntijat ovat myös spekuloineet, että Israel voisi käyttää maan lentotukikohtia ilmahyökkäykseen Iranin ydinkohteita vastaan, jonka kuitenkin maa on ainakin toistaiseksi kieltänyt. Azerbaidžan on tärkeä strateginen kumppani Israelille maantieteellisen sijaintinsa ja sen tosiasian vuoksi, että se on ainoa shia-muslimimaa, joka on avannut suurlähetystön Israeliin, ulkoministeri Cohen sanoi laskeutumisensa jälkeen. Näiden siteiden vahvistamiseksi hänen valtuuskuntaansa kuului edustajia 20 israelaisista yrityksestä, jotka toimivat kyberkotiturvallisuuden sekä vesihuollon ja maatalouden parissa. Ennen lähtöä Azerbaidžanista ulkoministeri Cohen puhui Kiinan ulkoministeri Jin Gangin kanssa Israelin alueellisista huolenaiheista Iranin ydinohjelmasta. Cohen pyysi Kiinaa käyttämään Pekingin ja Teheranin välisiä siteitä islamilaisen tasavallan hillitsemiseksi atomiaseiden kehittämiseksi. Israelin valtio toimii kaikin tavoin estääkseen Irania saamasta ydinvoimaa. Cohen sanoi, Iran on epävakauden keskipiste ja sen alueellinen toiminta vahingoittaa koko Lähi-Itää. Missä tahansa Iran on, se tuo mukanaan väkivaltaa, terrorismia, köyhyyttä ja kurjuutta, Cohen ilmaisi. Kiina on viime aikoina lisännyt toimintaansa alueella välittämällä sopimuksen, jolla Saudi-Arabia ja Iran solmivat diplomaattiset suhteet. Kiina ja Iran solmivat puolestaan 10 vuotta sitten ystävyysyhteistyö- ja avunantosopimuksen, jonka kesto on 25 vuotta ja kattaa myös sotilaallisen yhteistyön. Cohen puhui maanantaina myös Yhdysvaltain republikaanisenaattori Lindsey Grahamin kanssa Etelä-Karolainasta ja selitti, että heidän maittensa välillä tarvitaan vahvaa yhteistyötä Iranin ydinaseen estämiseksi. Hän korosti uskottavan sotilaallisen uhan pitämisen tärkeyttä. Ulkoministeri Cohenilla piti kiirettää, sillä hän vihki käyttöönsä Israelin suurlähetystön Assabagetissa Turkmenistanissa, joka on vain 17 kilometrin päässä Iranin rajalta.
Eli Cohen oli ensimmäinen Israelin ulkoministeri, joka vieraili Turkmenistanissa, vaikka maiden väliset diplomaattia ja kaupalliset suhteet ovat olleet olemassa jo 3 vuosikymmenen ajan. Ennen kotimatkaansa eli Cohen keskusteli myös maan uuden presidentin Serdar Behimuhedovin ja useiden Turkmenistanin ministerien kanssa. Myös tähän lähestymiseen Iran on suhtautunut erittäin kielteisesti, todeten Israelin yrittävän turhaan saada ystäviä islamilaisesta maailmasta. Puhuessaan holokaustin uhrien muistopäivänä pääministeri Benjamin Netanyahu yhdisti natsien lopullisen ratkaisun, jossa 6 miljoonaa juutalaista surmattiin holokaustin aikana, Iranin uusimpiin uhkauksiin tuhota Israel. Menneisyyden voitto ei yksin takaa tulevaisuuden voittoa, siksi taistelemme tänään tiukasti kaikkia Iranin kanssa tehtyjä ydinsopimuksia vastaan, erityisesti niitä, jotka tasoittaisivat tietä Iranin ydinaseille, Netanyahu sanoi. Saksan ulkoministeriön Lähi-idän ja Pohjois-Afrikan osastoa johtava Tobias Tunkel tuomitsi viime viikon tiistaina Iranin presidentti Raisin kommentit Tel Avivin ja Haifan tuhoamisesta. Hänen mukaansa uhkaaminen israelaisia yhteisöjä tuhoamisella vieläpä näin Yom HaShoah-päivänä on vastenmielistä ja täysin mahdotonta hyväksyä, hän sanoi. Holokaustin uhrien muistopäivän Israelissa osuessa tänä vuonna islamilaisen maailman Al-Quds eli Jerusalem päivän kanssa samaan aikaan sai myös Lontoon palestinalaiset aktivistit innostumaan puheessaan. Lontoon Al-Quds päivän puhujat toistivat samaa kaavaa, jossa Palestiinan vastarinta ei ole terrorismia, mutta Israelin olemassaolo on sitä. Lähes jokaisen puhujan mukaan kaikki tietävät, että Israel seisoo tänään viimeisillä horjuvilla jaloillaan, ja me teemme kaikkemme, jotta se kaatuisi nopeammin. Eräs tunnettu palestinalaiset aktivisti sanoi Al-Quds-päivän mielenosoituksessa Lontoossa, että jos ihmiset ja poliitikot eivät kategorisesti totea, ettei Israelilla ole oikeutta olla olemassa, he ovat itse sekaantuneet Israelin harjoittamaan sortoon. Hän sanoi myös, että Palestiinan tukeminen tarkoittaa palestiinalaisten vastarinnan tukemista kaikin tarpeellisin keinoin ja että palestiinalaisten vastarinta missä tahansa muodossa ei ole terrorismia, kun taas Israelin olemassaolo on terrorismia. Samassa mielenosoituksessa islamilaisen ihmisoikeuskomission IHRC:n edustaja Massoud Sharjah sanoi viitaten Israelin sisäisiin mielenosoituksiin, että nyt kaikki tietävät, että tämä hallinto on menossa nurin, ja kaikki ymmärtävät, että Israel ei ole valtio, se ei ole maa, se on vain uudisasukkaiden ryhmä. Se on Palestiinan maalla uppoava siirtokunta. Vaadimme kansainvälisiltä toimijoilta Israelin siirtokuntayhteisön purkamista välittömästi. Kansan edustaja tai joku poliitikko, joka väittää edustavansa meitä eikä vaadi Israelin välitöntä hajottamista, he ovat osallisia Israelin sortoon. Jos he sanovat kannattavansa kahden valtion ratkaisua, he ovat osallisia Israelin sortoon. Toisenlaisiakin mielipiteitä saatiin kuulla tuona nimenomaisena holokaustin uhrien muistopäivänä, sillä Iranin entinen kruununprinssi Shahi Mohammed Reza Pahlavin poika, hänkin Reza Pahlavi, vieraili Israelissa. Kyyroksen lapsista aina Israelin lapsille rakennamme tätä tulevaisuutta yhdessä ja ystävyydessä, prinssi Pahlavi viittasi laskeutuessaan Ben Gurionin lentokentälle, missä häntä tervehti Israelin tiedusteluministeri Gila Gamliel, joka oli järjestänyt tämän vierailun. Prinssin mukaan ei olisi mitään esteitä sille, etteivätkö kansakuntamme voisivat elää rauhassa, Iranin Shahin poika sanoi Israelin vierailunsa yhteydessä. Prinssin vierailu Israelin itse asiassa korostaa Israelin viestiä halusta tavoitella yhtenäisyyttä Iranin kansan kanssa. Israelilla ja Iranilla voisi olla hyvinkin vauras tulevaisuus, sanoi syrjäytetyn Shahin poika. Olemme erittäin iloisia saadessamme olla täällä ja olemme omistautuneet työskentelemään rauhanomaisen ja vauraan tulevaisuuden puolesta, jonka maittemme ihmiset ansaitsevat. Viesti oli toivomus ja tavoite yhtenäisyydestä Israelin ja Iranin kansan välillä, koska näillä kahdella kansakunnalla on vanhastaan historiallinen suhde, joka jatkui modernien valtioiden aikana ja tuhotui vasta vuonna 1979 islamilaisen vallankumouksen aikana, joka syrjäytti silloisen Persian saahin vallasta.
Korostaakseen Iranin nykyisten vallanpitäjien Israel vastaisuutta, prinssi Pahlavi siirtyi itse suoraan Ben-Gurionin lentokentällä kansallisen holokaustin muistopäivän seremoniaan Yad Vashemiin. Minulla on erityisen merkityksellistä olla täällä Yom HaShoah Israelin holokaustin muistopäivänä. Tänään liityn näiden holokaustista selviytyneiden ja heidän perheittensä joukkoon auttaakseni pitämään holokaustin uhrien muistoa elossa, totesi tämä entinen iranilainen kruununprinssi. Näin Jerusalem-uutiset tällä kertaa. Muistetaan rukoilla edelleen rauhaa tuolle kaupungille, maalle ja koko Lähi-Itään sekä erityisesti vielä myös Ukrainan kansalle. Pysy kanavalla, niin nähdään jälleen viikon kuluttua. Hyvä katsoja, jos olet kokenut, että tämä ohjelmasarja on puhutellut sinua ja haluat sen myös jatkuvan, voit tukea sen toimittamista soittamalla numeroon 0600 02030. Puhelun hinta on noin 13 euroa. Tai käyttämällä pankkisiirtoa ruudussa näkyvään numeroon, muista mainita 59577 ja saajana Ristin tuki ry. Jumala siunaa myös heitä, jotka siunaavat Israelia tälläkin tavoilla. Kiitos lahjastasi.